No niin. Otetaan kausi 2023 vähän enemmän videomatskuja. Tämmöisiä lyhyitä settejä. Ja aloitetaan tänään semmoisella pikkujutulla. Mulla tuli tämmönen kiva pikku pussi. Lattarilta. Tiedän kyllä sen sisällön, mutta ajattelin tuossa nyt, että näette muukkette, mitä heiltä on jännää tullut, niin jos haluatte laatukampet ehdottomasti Lattaristore. Tuommoinen huppari viimeisen päälle, mukavaa kangasta. Ja sitten vähän kesäksi lämpimälle kelille pikeet. Ai et. Nuo lähtee tänään jo testiin. Tai huppari mulla on jo aikaisemmin toisella värillä tyynestä. Pikeepaitaa ei ole. Tää hallivuorolle, niin vetään päälle. Lähdetään tällä pikkuvideolla kauteen 2023. Ja katsotaan mitä muuta näppärää tulee myöhemmin.